Kertokaa fiilikset. No niin, no. Hyvät on fiilikset. Kohta lähdetään Jaresko Raltia. Vietto on uudelleen rakennettu. Nyt kirjoittaa 2,5 vuoteen. Tästä tulee mielenkiintoista. Nyt lähdetään Kempeleeseen huoltoalueelle auton katastukseen ja sitten siitä tähätään ekoyköiselle Liminkaan. Katsotaan mitä sitten tulee. Lähdetään testaamaan auto. Yes. Sitten tietä myöten mihinkään kanavaa ei ajeta. Totta kai. Ei missään. Sinne kanavaan. Miten se on? Voitetaanko se iskä tänään vai kumpi voittaa? Kyllä se iskä laitetaan olemaan näppäjä. Oho. Tuo on kova sana. Oo. Laitetaan, että mihin tämä autona pystyy. Perkele. Se lähtee ensimmäinen auto. Ei. Joo. Oho.
Ihan likainen. Ne varmaan lopututtaa. Vitsi, että pelittää. Ei vaan kuule. Ei vaan kuule. Ottaa 50 suorilla rajoitinta vasten, niin ei siinä oikein riitä niinku tehot. Paukut niinku temmarit. Mutta sehän on hyvä sekin. Joo. Ei meillä niinku loukkasijoituksia ei oo hirveesti niinku mahdollisuuksia, mutta nautiskellaan. No, mutta se on hyvä. Iska on päihitetty. Iska on päihitetty, joo. Ei tarvitse lopettaa uraa. No niin, hyvä. Vaikka lähellä se on. Maikki, tuukko pizzaa konepeltiin? Joo. Minkälaiset fiilikset? No hyvät on fiilikset. Auto pelaa. Muutama tyhmiä virheitä tehtiin ykköspätkällä. Mutta ajaminen on maistunut todella hyvin. Että silleen on ollut hauska. No niin, hyvä. Kun auto on toiminut. Saatiin video. Välillä on pitänyt polettaa risseä, kun se ei uskaltanut ajaa. On vähän vaatinut totuttelua tähän autoon. Että Mikä on ollut paras pätkä? No se Limingan pätkä oli kyllä todella hieno, mutta Lumioilla oli kyllä hauskaa. Ei ole kyllä oikein ollut mitään valittamista pätkistä. Että Fiiliksi vaikea. ykköspätkistä. Mikä oli ykköspätkien fiilis? No ykköspätkällä niin alussa Auto laittaa vaihe päälle, kun lähettiin ja semmoista... Mitä? ihan pikkusia virheitä, että yksi vaihe missiä vapaalle sinne, mutta se selittää sen, että minkä takia me jäätiin iskelle niin paljon. Mutta muuten ykköspätkä tosi hyvä. Mitä minä kuulin? Häveisittekö te mulle? Se veitte me yhdellä. Apua. Ja meillä on tannut vaihekeppi hajossa ykkösen. Mitä meillä ei ollut vaihe päällä, kun meillä oli tähän? Mitä? Vai ole vähän? Vähän jännitti. Entäs kakkonen Siikajoki, miltä se tuntui ajaa? No silloin kun tuli semmonen niinku tältä päivää eka kerran, että niinku oli täyspottoajo. Että ajettiin niinku niin lujaa mitä sillä autolla pääsi. Että niinku auto pelitti, ei ollut siinä mitään ongelmaa. Ja se vaan ajo tuntui semmoiselta hyvältä. Ei ollut minkäänlaista semmoista pelkoa tai täyspotto nuottiin ja kaikki niinku meni hyvin. Onko Patu samankäs? Paljonko meillä on erua? Kyllähän me nyt teitä johdetaan yli 10 sekuntia. Laske. Joo. En kyllä nähnyt yhtään. Ajatus Sanginjoen pätkästä. Miten ajattelit ajaa? Sankihan on hieno pätkä. Ja nyt se on pitkä versio, niin siinä on ajamista ja Joku on Patulla pelottu. Ei. Mä oon katsottu, muistatko laittaa sen vaihteen päälle? Eiköhän me tällä kertaa. Niin, lähettäisikö siitä, että pannaan ykkönen päälle ja sitten kakkonen? Joo, se voi olla ihan hyvä. Ei tarvitse skipata kakosta. Ootko sä Sangin pätkää monesti ajan? Kyllähän me ollaan se kurvailtu sprinteissä läpi muista 3 kertaa. Näin päin. Näin päin, mutta tietysti lyhyempänä se perinteinen Sangin pätkä. Mutta nythän siellä on osuus, mitä en tiedä onko ikinä edes ajettu aikaisemmin. Se saattaa tietää. Ei oo. Niin siinä on semmoista ränniä, joka sopii aika hyvin tämmöiselle pienemmälle autolle. Tietysti meillä loppuu huiput vieläkin kesken. Sulla oli aika paljon mennyt rajoitinta vasta tuolla millä pätkällä? Kaikilla kun on suoraan, niin sillä on rajoitinta vasten. Että siinä on niinku ehkä meidän isoin murheen aihe. Mutta se nyt ei anneta se häiritä, että ajellaan vaan maaliin ja nautiskellaan. Kun siellä on hieno pätkä luvassa, niin siellä on nyppyä ja hienoa nopeita mutka. Ajellaan vaan.
autopeille on. Ajettiin 20 sekkaa nopeampaa kuin isäni niin se on aika. 20 sekuntia. Kyllä. Oho. Sekka per kilometri. Niin kun iskä sanoi, että on meinannut vielä niin päättiin. Ai te otitte siitä sen mallin? Kyllä. No mutta se meni hyvin. Se meni kyllä hyvin autolla. Äärimmäisen. Ja oli nautittavaa ajaa tuo viimeinen pätkä. Äärimmäisen nautillinen, mahtava pätkä. Hyvä Kun pätkä. nautit. Hyvä. Niin, mahtavaa. Jopa umu. Ai okei. Mikä ensimmäis haastattelu? Sitten ei mitään kiloa. Heitä. Asiallista keskustelua. Heitä. Asiallista keskustelua. Hieno ralli oli, että Mikä oli paras pätkä kaikkien kaikkiaan? No Limika oli hieno. On se kotikisa, niin Vähän niin. Pätkä, niin eihän sitä voi muuta kuin tykätä. Tää sangi, siellä oli kaikenlaista ja pääsee alloja, niin ei voi muuta kuin tykätä. Hieno kisa. No niin, hyvä.